Terve. Maistellaanpas nyt sitten näitä satatukun mausteita. Nämä on niin kuin popcornimausteita, mutta näitä voi käyttää kyllä ihan missä vaan, siis muunkin yhteydessä. Kaikissa ruuissa ja dippikastikkeita tehdä ja muuta. Ja tässä on 7 eri lajia ja maistetaan ihan nyt tässä vaan niin kuin tämmöisenään. Otetaan ensin vaikka tää on niinku popcornimauste voi, ja mä oon tehnyt siitä voipoppareista niinku video. Mä laitan tuonne kuvaukseen linkin ja mä laitan sitten ne satatukun verkkosivuosoitteet ja Facebookit ja nää sinne, niin tällä voi popcornimausteella sitten saa niitä poppareita tuunattua vielä enemmän voimakuseksi. Nämä on kotimaista, nämä on Naantalissa valmistettu. Ja ajattelin sitten vaan maistaa ihan semmosena. Mä oon aukassut näin valmiiksi, ettei sitten tarvii ihmetellä ihan vaan aikaa säästääkseni, niin tää on popcorn-voimausteseos. No ainekset tässä on niin kun että semmoset on niin kun ainekset. Ja maistetaan nyt sitten, ne voipopparit oli ihan hyviä meinaan. Otetaan ihan vaan, no niin. Tietysti vähän tohon ohikin, kun mä yritin. Niin siististi ja fiksusti. Tässä on kyllä kieltämättä ihan toi voimaku. Täällä saa kyllä niitä poppareita sitten tuunattua vielä enemmän, jos ei riitä se mikä niissä on. Tää on ihan hyvä mauste ja tästä olisi varmaan hyvän dipinkin. Ja saakin varmasti. Katsotaan sitten tämä toinen, niin tämä on juusto. Ja mä oon niistä juustopoppareistakin tehnyt video, niin mä laitan tänne kuvaukseen linkin. Niin tällä saa sitten niitä tuunattua ja tämä on samanaan kaikki kotimaisia Naantalista. Eli tämmöinen juttu. Ja sitten tässä on semmoset. Elikkä se oli niinku se juttu, niin maistetaan sitten tätä. Niissä juustopoppareissa oli kans aika hyvin kyllä se juuston maku. Katsotaan mitä tää sitten. Aina täytyy ahneena ottaa niin paljon, että ei meinaa mahtua lusikkaa. Maistetaan nyt mitä tää sanoo. Siis tosi voimakas juustonmaku. Niissä poppareissakin oli, mutta jos ei se riitä, niin tässä saa kyllä sitten ihan lisää potkua. Sitten, tässä on sili popcornimauste. Ja mä oon niistä silipopcorneistakin tehnyt, tai ne oli pippuripopcorneja, niin mä oon niistäkin tehnyt videon, niin tää käy sitten siihen tuunaukseen, kun ne oli niin kuin pippuri, eli vähän sillä lailla, että silimauste sopii siihen. Maistetaan ihan tosta nyt sitten, kummasta tää on mausteena. Tää on kyllä niin, kun tässä potkua on näin siitäkin jo. Mitäs tässä on aineosat? Ei tää sillä lailla niin mitenkään järjettömästi polta, mutta kyllä täällä saa popperit tuunattua ja niin kuin sanoin, näistä saa kyllä varmaan kaikista hyvää dippikastiketta, ettei siitä olekin. Mennään sitten, mikä se olisi mielenkiintoinen, pekoni.
tässä on tämmönen juttu. Katsotaan, mitä tässä on. Että semmonen, katsotaan, miltä tästä maistuu. Mulla on aina toi, katsotaan, miltä tää nyt sin maistuu. Siis, en mä oo päässyt siitä tavasta eroon. Eikö se pitäisi sanoa, että maistetaan, miltä tää sitten maistuu? Tähän asti on ollut ihan kyllä jees noi mausteet. Tässä on jotenkin vähän lievä toi pekonin maku. Tässä maistuu enemmän vähän niin kuin joku muu. Ei kun mä otan tolla tietenkin, kun mä oon tolla. Maistetaan uudestaan. Siis tää on ihan hyvä, mutta mä odotin kyllä tästä enemmän niin kuin pekonin makua. Mitä sitten herkkua täällä on? Tää on Popcorn Ranch maustaseos. Mitäs tässä on? Tää on tän näköistä juttua. Tässä on ainekset. Elikkä tää on sitten vähän niinkun... Pitäis tulla semmoista kermaa. Otetaan siitä nyt heti lusikallinen. Tää on aika ovelan kiteisen näköistä. Tästä tulee semmonen kermanmaku vähän pohjalla. Ei paljon, mutta siis tää on semmoista hyvän jotenkin, sanoisinko, pehmeetä sillä, että ei mitenkään suuta polta eikä tämmöstä. Tässä maistuu vähän kaikki ja sitten jää semmoinen hyvä jälkimaku. Eli tähän asti kaikki on ollut ihan ok, paitsi tuohon pekoniin on vähän sellainen, niin kun siinä olisi enemmän saanut. Sitten tässä on tämmöinen creme fraiche, kuinka se sitten lausutaan. Tämä kuulostaa myös semmoiselta vähän kermaselta jutulta. Katsotaan, mitä tässä on. Maistetaan tätä nyt sitten. Odotan oikein niin kuin, että onko pettymys vai ei. Minusta tuossa tuli jotenkin enemmän ja mä en tiedä, että oliko tässä kermaa, mutta... Tää on pikkasen niinku, tää on semmoista kans niinku, ei tässä ole niinku päällimmäisenä se kerma, mutta kyllä se sinne niinku alta tulee. Siis tästäkin tulee varmaan ja näistä kaikista, paitsi toi pekoni jotenkin oli pettymys mulle. Mutta kai siitäkin, mutta sanotaan varmaan tulee hyvät dipit. Sitten kun näitä laittaa vielä sekaisin, niin saa ihan minkälaisia makuyhdistelmiä vaan. Tää oli kyllä... Tää on kans semmoista ja näistä jää niin kun se maku suuhun sillä aika pitkäksi aikaa. Sitten on tämmönen ihan popcorn grillimausti, mikä on niin kun perus... nimi tällä. Ja mä en ole oikein noihin grillimausteisiin ikänä ollut sillain sinut niiden kanssa, että katsotaan sitten mikä juttu tää on. Et semmonen juttu olisi tää. Tää on sitten viimeinen ja... Nyt nähdään sitten, että mä en ole tosiaan niin valmiisiin grillimausteisiin, mitä on niitä seoksia tuo kaupassa, niin mä en ole oikein niin kuin sinut niiden kanssa, mutta katsotaan taas, maistetaan sitten, että
Olenko mä sinut tämän kanssa? Täytyy sanoa, että olen. Tässä ei ole semmoinen, otetaan vielä vähän lisää. Tässä ei ole semmoinen niin sanottu teollinen maku. Täytyy sanoa kyllä, että tämä on mun mieleen. Siis loppujen lopuksi, kun ajattelen, että kaikkea kokonaisuutta, niin nämä on kaikki semmoista hyvää plus. Ja puoli plussaa vielä lisää, paitsi tuolle pekoon, niin mä sanon vaan hyvä. Kun jäi se pakko mielteeksi, kun mä vähän petyin siihen. Yksi juttu vielä lopuksi. Tehtiin yksi iso pihvi. Sitten laitetaan kaikkia näitä päälle ja katsotaan, kummonen näistä tulee, kun pistetään kaikkia. Siinä on sitten kaikista ja tehdään vielä näin. Pikkasen erikoinen mausteesta väsätty lihamureita. Eiköhän tota olisi syytä syödä vähän veitsellä ja haarukalla. Tää tulee toi ohijuusto tuli tosta päästä, mutta nää levisi vähän epätasaisesti. Nyt tulee vähän silinmakuakin. En ole oikein tasaisesti levinnyt, mutta täältä tulee vähän kaikkia makuja, ei paha. Siis yhteenvetona niin sanoisin, että nämä on kyllä kaikki ihan jees mausteita. Toi pekoni oli hiukan semmoinen niin kuin sanoisinko lievä pettymys sillä lailla, että ei siinä maistunut niin kauhean voimakkaasti se pekoni, mutta näissä kaikissa kyllä maistui noin jutut, että kyllä nämä ihan niin kuin, nämä semmoisia sillä lailla, että näistä kun vertaa kaupan mausteisiin, esimerkiksi toi grillimausteseos, niin kuin mä sanoin, niin se oli kyllä mun maku, vaikka ei välttämättä ne kaupan hyllyssä, mitä on niitä yleisiä grillimausteseoksia, niin ei oikein ole purru ikänä minua. Mutta kyllä mä suosittelen näitä ja nämä ei ole sillä hinnalla pilattuja. Että tämmöinen maustemaisteluvideo tällä kertaa. Ja kiitos kun katselitte ja tilaa kanavani, jos et ole tilannut, kommentoi, peukuta ja kavereille ja ei muuta kuin morjens.